Onks tänään mennyt jotenkin patajumiin näin duuneihin? Niinpä, onneksi pääsee himaan. Nähdään huomenna. Nähdään. Tämä on Pilalla, lainvoimainen keskusteluohjelma, jossa joka viikko kolme kahvittelijaa kertoo, mikä heidän mielestään on mennyt pilalle. Tällä viikolla vikistään liikennemerkeistä ynnä seinättömistä toimistoista. Lisäksi saadaan tietää, mikä vierastamme niin potuttaa. Vieraan kanssamme myös äänestetään, oliko viikko pilalla vai ei, ja lopussa paljastuu yllätyspalkinto. Tervetuloa tämän kahvipöydän ääreen. Tällä viikolla kanssamme kahvittelee toimittaja ja dokumentaristi Susani Mahadura. Hänet tunnetaan Mahadura et Özberkan nimisestä radio-ohjelmasta, jota Susani Mahadura juontaa yhdessä Jamur Özberkanin kanssa. Mahadura on myös kunnostautunut elävän kuvan parissa, sillä hänen ohjaamansa dokumenttielokuva Kelet nähtiin Dogpoint-festivaalilla kuluvan vuoden tammikuussa. Sitä voipi tiirailla Yle Areenasta maaliskuussa. Painikkeen palaksi Susani on tuonut uunituoreita, vegaanisia kanelikierteitä. Tervetuloa, Susani. Kiitos. Täältä tulee kahvia, kuule. Ihanaa. Mä oon kuunnellut teidän radio-ohjelmaa ja mä ihailen sitä, miten niinku terävästi te tartutte yhteiskunnan niinku sen painaviinkin ongelmakohtiin aika rohkeasti. Mm. Niin mikä sun mielestä on pilalla? Yksi asia mua on häirinnyt hyvin pitkään. Se on järkyttänyt mua oikeastaan aika pitkään. Ja tää on ensimmäinen kerta, kun mä puhun siitä julkisesti, mutta siis vessat. Julkiset vessat. Ne on aivan karmeassa kunnossa ja mulla on oikeasti jonkin sorttisia traumoja jäänyt niistä. Julkiset vessat on pilalla. Okay. Jaa. Tosi monesti, kun mä meen julkiseen vessaan, niin mä joudun järkyttymään. Mä avaan sen oven, siellä on roskis, johon pitäisi heittää ne käsipaperit, kun sä oot kuivannut sun kädet. Mm. Aika usein, jos te olette huomannut, niin ne on kaikkialla muualla, paitsi siellä roskiksessa. Se on kyllähän totta. Toinen juttu on, että monesti siellä on kaikenlaisia jälkiä siellä pöntössä. Jos mä menen vessaan, jossa on niinku räjähtänyt ja asioita on lentänyt erinäköisiin paikkoihin, niin sit kun mä tuun sieltä ulos sieltä vessasta, niin tyypit luulee, että se on mun vika. Eli se tarkoittaa niin sitä, että... Niin näkee, kun sä tuut sieltä, menee perässä niin. Susani. Just näin. Ja mun mielestä sellainen, se on niinku todella hirveä tilanne, joka tarkoittaa sitä, että aikaa menee tosi paljon siihen, että mä pesen julkisia vessoja. Ihan vaan siksi, että mä en halua, että mua syytetään siitä. Oon huomannut ihan saman ja ihan täällä yleisradiollakin syyllistytään nimenomaan tähän. Mutta mä oon katsonut tuosta Akuutti-ohjelman nettisivuilta luin, että jos tällaisia tulee, että on tällaisia varpusparvijälkiä siellä, niin mä haluan nyt, tää on se valistava osuus tätä ohjelmaa. Se on huono ruokavalio, mikä sen aiheuttaa. Tarpeeksi nesteitä ja kuituja, kun syö, niin se on ihan ok. Jos taas se jää muuten kiinni sinne, niin se on liian rasvasta. Eli ruuat kuntoon, niin Susanne ei tarvii siivota täällä vessoja teidän muiden jäljiltä. Mut tiedät sä, mun mielestä ihmisten pitää saada syödä, mitä ne haluu. Jos ne haluu syödä sitä rasvasta ruokaa, niin sitten se on ihan fine. Se ongelma ja se ratkaisu on se, että ottaa sen vessaharjan kauniiseen käteen ja käyttää sitä. Se on siellä syystä. Mm. Mitä ihmiset ajattelee ylipäätään? Ajatteleeko ne, että ei tarvitse niinku omia jälkiä pestä? Niin. Se on taustalla ehkä semmoinen ajatus, semmoinen harhaluulo, että kyllähän täällä käy siivoojat. Ja tämähän ei ole mun ongelma, kun tää on julkinen, yleinen vessa. Mutta ei se siivooja siellä joka ikisen asiakkaan jälkeen käy siellä vessassa. Niin kuin erikseen aina. Niin. Joo. Kyllä mun mielestä ihmisillä kuuluu olla jonkin verran vastuuta omista tekemisistään ja tuotoksistaan myös tuolla vesiklosetin puolella. Eli käyttäkää, hyvät ihmiset, sitä vessaharjaa. Mulla on sellainen kikka. Mä otan sitä käsisaippua. Mä laitan sitä mun käteen, sit mä laitan sen sinne pönttöön, sit mä vedän sen pöntön kerran, sinne tulee semmonen vaahto ja sit se saippuan tuoksu. Mitä siis, hetkinen nyt? Siis aiheutat jonkun vaahtoilmiön vessan pönttöihin julkisissa vessoissa, että siellä ei haisisi pahalta sun jälkeen. Totta kai, jotta se seuraava, hei, mä oon buddhalainen, mä ajattelen muita ihmisiä, mä en halua mitään huonoa karmaa mun ylleni. Mä haluan, että se vessa on hyvässä kulkea, siis... tuoksuu hyvälle. Onko sä itse keksinyt tuo vai onko joku opettanut? Totta kai mä oon keksinyt sen itse. Siis sä näet oikeasti aika paljon vaivaa tämän todella asian laki. Eteen. Sitä mä just tarkoitan, sen takia siis... mun elämä on pilalla. Sä et oo se sankari, jonka me ansaitsemme, mut sä oot se sankari, jota me tarvitsemme tällä hetkellä. Kyllä. Tää alkoi niinku tällaisena ihan sympaattisena niinku
arkisena havaintona, että julkisissa vessoissa on huono, mutta tämä muutti tämän mun mielessä nyt tämän, siis tämän koko ajatuksen ihan uusiin sfääriin, että sä viet sieltä tästä niinku saippuan vessanpönttöön siirto-operaatiota joka kerta, kun sä oot käynyt siellä. Se on pitkä rituaali, siis siinä kestää hyvin pitkään, että kun kaikki on hoitettu ja sit mä saatan kerätä ne paperit sieltä lattialle, laitan ne sinne roskapussi, se on tosi iso operaatio. Mm. Jos joskus astut kummallisen hyvän tuoksuiseen julkiseen vessaan, on mahdollista, että Susani Mahadura on käynyt siellä ennen teitä. Luultavasti se olin minä. Pitäisikö meidän äänestää? Äänestetään, onko julkiset vessat pilalla vai ei. Mä voin aloittaa. Kyllä julkiset vessat on pilalla. Jos me ei yhdessä pystytä huolehtimaan näin pienestä asiasta, niin miten me ikinä selvitään ihmiskunnan suurista kohtalon kysymyksistä, joissa vaaditaan sitä myötätuntoa? Toivo, mitä mieltä sä oot? Kyllä munkin mielestä julkiset vessat on pilalla. Mun mielestä ihmisen pitäisi olla luovutusiässä jo sisäsiisti ja monet ihmiset ei selkeästi oo. Susani. Ehdottomasti julkiset vessat on pilalla. Kyllä me pystytään yhteiskuntana parempaan ja ihmisinä erityisesti. Pilalla. Pilalla. Hei, voitaisko seuraavaksi tarttua somekeskustelijoiden tässä viime aikojen suosikki kohuaiheeseen, nimittäin onko liikennemerkit menossa pilalle? Tässä on nyt nämä vanhanmalliset liikennemerkit, tässä on uusia, jotka tulee kesäkuussa voimaan. Tästä on kansa ilmeisesti kiehunut internetissä. Mitä nämä uudet sun mielestä Susani näyttää? Mun täytyy sanoa, että mun elämä ei juurikaan muutu millään lailla, vaikka nämä merkit ovat nyt vähän muuttuneet. Tästähän on nyt tuolla somessa kohkattu siitä syystä, että näidenhän väitetään olevien näiden uusien ihmishahmojen sukupuolineutraaleja. Ja se harmittaa tiettyä segmenttiä meidän kansassamme. Mitä mieltä te olette tästä? Yleisesti ottaen ihmiset pelkää muutosta monesti. Ja ajatelkaa nyt, muumitkin muuttu. Se oli aika iso hetki historiassa. Mutta jos nyt ihan suoraan puhutaan, niin näiden liikennemerkkien tehtävä on ohjata liikennettä. Eikö se ole aika se ja sama, että minkälainen hahmo sitä liikennettä siellä ohjaa? Mm. Niin sanon sieltä Väylävirastosta, että kun tulee uusia merkkejä, niin samalla uudistaa näitä vanhoja vähän selkeämmiksi. Ja ilmeisesti nämä on myös johonkin eurooppalaiseen niin kuin liikennemerkkistandardiin sitten paremmin sopivia. Mm. Mutta tällainen riita sitä kuitenkin saatiin aikaiseksi. Toisaalta meillä on aika hyvin asiat yhteiskunnassa, jos niin kuin, tämä on se, mistä me niin kuin riidellään ja mikä suututtaa ja mikä on pilalla. Liikennemerkit, perkele, kun sillä ei ole hametta sillä niin, tyypillä. Ja sääliksi käy niitä Väyläviraston virkamiehiä, jotka hikihatussa vääntää, että miten saataisiin tästä uudesta liikennemerkistä mahdollisimman informatiivinen ja selkeä ja hyvä. Ja sitten tulee tahdonvastaisesti aiheuttaneeksi tämmöisen biifin jossain Twitterissä, että hame pitää olla kyllä päällä tällä lapsivaaramerkillä. Mä oon jälleen kerran vähän loukkaantunut, että omaa modernisointiehdotustani ei hyväksytty näistä uusista liikennemerkeistä. Mun idea oli siis se, että jos noi kaikki kävelevät hahmot olisi korvattu tollasilla sähköskootteri hahmoilla. Tykkään. Ootko ihan itse tehnyt? Mä tein nää itse ja eivät menneet läpi jostain syystä. Matti, kai sä ymmärrät, että sähköskoottereilla ei siis ajeta niitä, vaan jätetään jonnekin lojumaan. Okei, okay, no mä vaan inspiroiduin tuossa viime kesänä, että tämähän voisi olla, näillä pitäisi olla omat merkit, mutta ei se näköjään sitten kello. Erittäin hyvä idea. Liikenneviraston tai kukaan tämä taho onkaan pitäisi palkata sut heti graafikoksi. Mä uskon, että me saatais tää biifi lannuttua heti. Niin, musta on, että mä olin ajan hermoilla, mutta sä jos oot, ei kelpaa herroille, niin ei kelpaa edellä sitten ollenkaan. Voidaanko äänestää nyt, että mitä mieltä liikennemerkistä ollaan? Totta kai voimme. Näistä uusista liikennemerkeistä kohuaminen on aika naurettavaa, mutta piruttani äänestään silti, että on ne pilalla. En tykkää tuosta tikkuukkojen erillään leijuvasta pallopäästä. Toivo, mitä mieltä sä oot? Uudet liikennemerkit on ihan ok. Ei niiden ole tarkoitus olla mitään esteettisiä silmäniloja, vaan funktionaalisia kylttejä, jotka ilmoittaa, mitkä liikennesäännöt on voimassa. Susani. Mä oon sitä mieltä myös, että liikennemerkin tehtävä on ohjata ihmisiä ja se on ihan sama, mitä heillä on päällä. Näin kävi liikennemerkeillä. Muistatteko semmoisen kaukaisen ajan, kun toimistotyöntekijöillä oli omat työhuoneet? Mä Mad Menia mä oon kattonut, mä oon nähnyt tämän ajan televisiossa, fiktiossa. Mutta nykyään on vaan avokonttoreita. Et firmat keksi jossain välissä, että siinä menee hirveästi tilaa hukkaan, kun kaikilla on omat huoneet, joten päätettiin kaataa seinät ja tehdä semmoinen iso avokonttori, missä kaikki tekee töitä ja kukaan ei pysty keskittymään, niin siksi mä väitänkin, että avokonttorit on pilalla. Tämmöiset avokonttorit ei ole ihan meikäläisen juttu. Mä niin sit viehätyn siitä, että siinä mun ympärillä on
ihania ihmisiä. Tekee mieli vaan niinku kuunnella niiden juttuja, vähän juoruja ja puhua niiden kanssa. Et tästä syystä, jos mä haluan olla tehokas, niin mulle pitää etsiä se pimein nurkka jostakin, missä mä saan tehdä työt rauhassa. Avokonttorissa tuntuu niin kuin jo hirveältä työvoitolta, jossa on niin kuin yhden askeleen sitä työstä tehtyä. Mm. Sitten tuntuu, että voi taas siinä niin kuin minuutteja niin kuin hölötellä muiden kanssa. Mm. Ja sitten palaa taas siihen, mitä olikaan tekemässä. Mä oon sitä mieltä, että ylipäätään tällainen niin kuin ajatus siitä, että sun pitää mennä johonkin toimistoon tekemään työt, niin musta se on tosi vanhanaikainen. Ihmisen pitäisi saada tehdä työtä siellä, missä se kokee, että tää on niin kuin luova paikka ja inspiroi. Tietysti lääkärillä ehkä vähän asia erikseen. Niin jollain tehdas ihmisellä. Just niin. Näin. Mutta jos on mahdollisuutta siihen, että jos sä teet toimistoduunia, niin mun mielestä sun pitäisi pystyä tehdä ihan missä vaan. Mm. Mä oon kuullut, että on nykyään tällaisia niin kuin ala-asteilla kokeiltu tällaisia avokonttorityylisiä ratkaisuja, että ei ole luokkahuoneita, vaan tällaisia vähän avoimempia tiloja, missä voisit järjestyä oppimaan eri tavoilla erilaisiin tilakokonaisuuksiin. Nyt oli Hesaris juttu tällaisesta koulusta Järvenpäässä, missä kokeiltiin tätä, mutta jouduttiin nyt lisäämään sinne seiniä, koska siellä oli niin kuin ihmistä ihan tiennyt kuulemma, että onko ne matematiikka vai englannin tunnilla, kun ne äänet sekoittuu toisiinsa siellä. Onko se sitten jossain liikuntasalissa vai? Ei, kun siis se on sellainen avoin tila. Arkijärjellä tulee mieleen, että ei se välttämättä tuohon niin kuin kouluopetukseen niin hyvin sovi se avokonttori. Niin, mutta sitten toisaalta taas mä oon sitä mieltä, että opiskelu on paljon inspiroivampaa, jos siellä ei ole pakko istua siinä pulpetissa. Ymmärrätkö, mitä mä tarkoitan? Se on niin mielikuvituksetonta, että sun pitää istua jossain rivissä ja kuunnella, kun joku opettaja puhuu, mutta kaikki kahleet irti ja lapset irti ja sillä tavalla niin. Mä luulen, että se on paljon niin kuin kiinnostavampaa se opiskelu. Mutta tätä firmojen itse aiheuttamaa avokonttoriongelmaa on syntynyt ratkaisemaan sitten montakin firmaa, jotka valmistaa tällaisia äänieristettyjä työskentelykoppeja, eli siis työhuoneita, niin todella nurinkurista ja vähän järjetöntä resurssien käyttöä, koska ensin firmat säästää sillä, että jes, pistetään kaikki samaan tilaan, sen jälkeen ne huomaa, että kukaan ei saa mitään tehtyä, ja sitten ne korjaa sen tämmöisellä kalliilla ratkaisulla. Niin. Mun mielestä toi on aika innovatiivista, koska jos ne on äänieristettyjä ne kopit, niin eihän aikaisemmin, nehän oli ihan paperiin ne seinät, sä kuulit mitä siellä pöydät natisi siellä viereisessä huoneessa. Mm. Mm. Silloin Ysärillä se oli sellainen dystooppinen niin kuin paskatyöpaikka, kun on näitä sermejä. Ja sitten nyt se olisi niin kuin, wow, oispa sermit. Niin kuin, hei Neo, sulla on niin kuin ihan kiva työpaikka siellä Matrixissä. Mr. Anderson, älä ota sitä pilleriä. Pitäisikö meidän äänestää tästä asiasta? Äänestetään vaan. Ehkä avokonttorit on pilalla. Se on ehkä vähän huono idea yleistää kaikille aloille. Mä oon itse ainakin paljon tehokkaampi, kun ei tarvitse hyvin olkoon olla sosiaalinen ihmisten kanssa. Toivo, miten sulta? Olen järkähtämätön kannassani. Avokonttorit on pilalla. Reiluuden nimissä on sanottava, että jotkut avokonttorit voi olla hyviä ja tehokkaita työpaikkoja, mutta mun kokemukset avokonttoreista on pelkästään negatiivisia. Susani. Mä kuulun siihen joukkoon, joka valittaa avokonttoreista ja haluaisin olla jossain yksin tekemässä hommia, mut mun mielestä meidän pitää ihmisinä myös sopeutua tähän uuteen hetkeen, että meidän pitää niinku jakaa kokemuksia ja elämyksiä yhdessä samassa huoneessa. Eli mun mielestä avokonttorit ei oo pilalla. Hyväksytään tämä mielipide. Täällä saa kaikki Kiitos. Kuvat hukkia. Nyt kun saatiin kaikki viikon puheenaiheet ruodittua, niin on aika paljastaa viikon palkinto! Susani, onko sä valmis kuulemaan tämän? Joo. Koska viikko oli pilallinen, tämä ylellinen palkinto jää jälleen meille mysteeriksi. Ja joudumme tyytymään pilalliseen palkintoon, joka tällä kertaa on harja, jolla jynssätä paikkoja. Yes! Ole oikein hyvä, kuule. Kiitos, tää on todella hieno. Susani, haluatko lähettää terkkuja? Joo, toki. Tohon kameraan, ole hyvä. Terkkuja äidille! Ne meni sinne. Kiitos, ne meni sinne. Kiitos, kun kävit. Kiitos. Vessat löytyy tuolta käytävältä ja tuolta vasemmalla. No niin, mä lähden nyt. Yes. Vessaharjan kanssa. Moikka, moikka. Moi. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Tää on märkä tää vessaharja. Jo, mene vaan. Mä oon pahoillani. Ja seuraavaksi ilmoituksia. Parta Anu ilmoittaa, että Matin ja Toivon hiusraja on pilalla. Tuu tänne sanoo. Joku kysymysmerkki ilmoittaa, että maito on pilalla, koska ... unohdin sen pöydälle. Tsemppiä sinne. Mikäli sinulla on ilmoituksen arvoista ilmoitettavaa, ilmoita ilmoituksesi joko YouTuben kommenttiosiossa tai lähettämällä postikortti ruudussa näkyvään osoitteeseen.